Rukoillaan tässä vielä alussa. Palvettamme vielä alkuisessa. Isä, mä pyydän Jeesuksen nimessä, että aukaiset taivaat meidän yllämme erityisellä tavalla tänään. Et sä tänään erillisellä viisillä avaat taivat yle meidän. Auta Herra meitä oikein näkemään, että tänne tulee myöskin enkeleitä palvelemaan meitä. Aita Isät, että me voiksimme nähdä, että siellä tulevat inkelit meitä teille. Anna tänne yliluonnollinen ilmapiiri. Anna yksi yleiloomulik, õhustikku ja atmosfääri siia. Sellainen ilmapiiri, missä sairaat paranevat ja vangitut vapautuvat. Vainget saavat terveeksi ja vangit saavat vapautuvat. Semmoinen ilmapiiri, että sinun omasi oikein innostuvat sinusta, Jeesus. Sellainen atmosfääri, että sinun omat saavat oikeasti vaimustua sinusta. Anna meidän Herra kokea, että tämä on ilmestysmaja tänään. Anna kokea, että se on nagu kohutus ja tempel praegu. Paikka, missä sinä ilmestyt ja puhut. Se kohutus, sinä ilmuttat ennast ja räägit. Anna meidän kokea, Herra, että ilmapiiri täällä on sellainen, että sinun omasi voit kokea, että täällä sinun henkesi liikkuu. Lupaa, että se atmosfääri siinä oleks sellainen, että sinun lapset kokevat, että sinä olet siinä liikkumassa. Kiitos Herra, että puhut jokaiselle. Tänu, että sä räägit ikäyhden vastuun. Anna jokaisen kokea, että Pyhä Henki minussa myös puhuu minulle. Lupaa, että ikäyks kokeeks, että Pyhä Vaim minus räägib ka minulle. Herra Jeesus, me odotamme sinua henkesi kautta. Isand Jeesus, me ootamme sinun vaimu kaudu sinua. Kiitos Isä, että voimavaikutuksesi laskeutuu. Tänu, että Isand väeavaldused ka langevad. Kiitos Isä, että hengen lahjat toimii. Tänu Isä, että vaimu ainit toimivat. Me ylistämme ja kiitämme sinua, Herra. Me ylistämme ja tänämme sinua, Isä. Herra, anna mulle myöskin profetaalisia sanoja. Isand, annako mulle neid profeetlikke sõnu. Niin, että sellaisia sanoja, jotka koskettaa sinun omiesi sydämiä. Neid sõnu, mis puudutavat sinun lasten sydämiä. Herra, me haluamme nähdä sinut. Isand, me tahame sind nähdä. Halleluja. Halleluja. Amen. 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 Tuossa joulun aikana, kun mä rukoilin, Kun mä jõuluajal palvetasin, niin Jumalan henki sanoi mulle näin. siis ütles Jumala vaim mulle niin. Minä haluan alkaa vapauttamaan minun kansaani heti vuoden alusta lähtien. Minä hakkaan vapastamaan ja soovin vapastada oma rahvast just aasta algusesta alati. Jumala valmistaa omaa kansaansa nyt jotakin suurta varten tällä hetkellä. Ja Jumal on praegusel hetkel just oma rahvast valmistamas millegi suure asia jaoks. Ja tällainen samankaltainen sanoma mulla on ollut ihan kaikissa seurakunnissa. Ja selle taoline sõnum on olnud peaaegu kõigis kogudustes. Nyt on aika virittää palavaksi armolahjat. Nüüd on aeg tõesti õhutada lõkkele kõik need armuannid. Sen tähden mä oikein toivon ja pyydän, että joka ikinen täällä oleva Ja sellepärast ma väga loodan ja palun, et igaüks siin olijatest voisi oikein herkistyä aistimaan, mitä Jumalan henki sinulle haluaa puhua tänään. võiks väga tundlikuks saada ja aru saada, mida Jumala vaim tahab just sinule täna Äläkä rääkida. ollenkaan ajattele, että minä voi kuulla Jumalan ääntä. Ära püüa üldsegi mõelda seda, et mina küll ei suuda Jumala häält kuulda. Jeesus sanoi, että minun lampaani kuulevat minun ääneni. Jeesus ütles, minu lambad kuulevat minu häält. Kyllä sinä voit kuulla. Sa saad kuulda. Joo. Ja Jumalan henki, kun sinä olet pyytänyt Jeesuksen sydämeesi, Ja kui sa oled Jeesus oma südamesse palunud, siis Jumala niin vaim, hän on puhuva Jeesus. siis tema on kõnelev Jeesus. Hän edelleen puhuu myöskin sinun sydämessäsi. Ta ikka veel räägib ka sinu südames. Mutta mikä auttaa meitä kuulemaan hänen äänensä aina vaan tarkemmin? Aga mis on abiks meil selleks, et me enam võimalikult täpselt kuuleks ta häält? On se, että meidän ympärillämme on pyhä ilmapiiri. Et se on see, et meid ümbritseb see püha atmosfäär. Me ollaan kaikki opittu kokemaan tässä maailmassa, mitä on paha ilmapiiri. Me kõik oleme selles maailmas juba kogenud seda, mis tähendab üks halb selline atmosfäär. Onko joku kokenut pahaa ilmapiiriä? Kas keegi on kogenud seda halba Me atmosfääri? ollaan kaikki. Ja me kõik oleme. Ja sen takia on tärkeää, että meistä tulee kansaa, joka rukoilee ja ylistää. Sellepärast on tähtis, et meist tuleks üks rahvas, kes palvetab ja ülistab. Että meillä on pyhä ilmapiiri ympärillä. Et meid ümbritseb üks püha atmosfäär. Jos meillä on pyhä ilmapiiri ympärillä, Kui meie ümber on see püha atmosfäär, niin paha ei pysty hallitsemaan meitä, meidän ajatuksia, meidän käyttäytymistä niin helposti. siis kuri ei saa mõjutada meie käitumist ja meie mõtteid nii lihtsalt. Ja tästä on kysymys Ja nyt. selles on asi just Joo. praegu.
Paavali kirjoitti aikoinaan roomalaiskirjeessä luvussa 7. Paulus kirjoitas Roomakirja 7. peatükis omalla ajalla. Että hän ei pystynyt aina tekemään sitä, mitä hän tahtoo. Että ei ollut suuteline alati tegema seda, mida ta tahtis. Voi lukea sen. Jaa. Ma tean ju, et minus, see tähendab minu loomuses, ei ole head. Tahet mul on, aga head teha ma ei suuda. Sest head, mida ma tahan, ma ei tee, vaid paha, mida ma ei taha, ma teen. Kui ma aga teen seda, mida ma ei taha, siis ei tee seda enam mina, vaid pat, mis elab minus. Eli Paavali oli huomannut myöskin, että uskovassa ihmisessä on usein sisäinen ristiriita. Ja Paulus oli märganud seda, että usklikus inimeses on sageli selline sisemine vastuolu. Sinä olet uusi luomus. Sä olet uusloodu. Ja sinulla on hengessä tahto tehdä hyvää koko ajan. Ja sinus oled vaim tahab kogu aeg head teha. Mutta meillä onnettomilla on vielä liha. Aga meillä õnnetutel on liha ka veel alles. Oletko huomannut? Kas olet märganud? Joo, ja se liha tahtoo tehdä sitä samaa, kun se teki aina ennen uskoon tuloa. Ja se liha tahab seda sama teha, mitä tegi enne usulle tulekut. Paavali joutui käymään tätä samaa taistelua lävitse. Paulus pidi ka samasugust võitlusest läbi minema. Tahto on tehdä hyvää, mutta aina ei ole voimaa tehdä hyvää. Tahe on kyllä head teha, aga alati pole jõudu seda head teha. Eli mikä on ratkaisu tähän? No mis siis on lahenduseks? Efesolaiskirje 5.18 sanoo suomalaisen käännöksen mukaan, että antakaa täyttää itsenne pyhällä hengellä. Efesuse 5.8 on suomenkielses piiblis, että laske endid täyttä pyhä vaimuga. Eli on hyvin tärkeää aloittaa päivä ihan aamusta jo rukouksella. On väga õige alustada päeva just hommikust alates palvega. Ja mä olen huomannut, että mun kohdalla Jumala usein herättää yöllä. Ja enda juhul olen märganud, että Jumal sageli äratab ka öösel. Mä olen aika levoton nukkuja. Ma olen väga selline rahutu. Ja vaimo väittää vielä, että kova kuorsaamaan. Ja naine ütleb, et ma veel kõva noskaja ka. Nöökkää. Ta noogutab. Joo, se on pieni ongelma. Se on väike probleem. Mutta välillä Jumala herättää yöllä. Aga vahel Jumal ajab mind öösel ülesse. Ja silloin hän nimenomaan, kun hän herää, niin Jumala herättää meitä sen tähden, että hän kaipaa meidän seuraamme. Ja sellepärast, kun Jumal meid ka vahel äratab, siis ta igatseb ju nagu meiega osalust. Jumala on usein yöllä hyvin lähellä. Jumal on öösel sageli väga lähedal. Tiedättekö, mistä se johtuu? Teate, millest se tuleneb? Kun sä heräät yöllä, Kui sa öösel ärkad, niin ihmisen tietoisuuden taso on pikkusen alentunut sillä hetkellä. Inimese teadvuse niinku tasapind on sel hetkel pisut madalam. Ja silloin sä pystyt kuulemaan sydämesi äänen. Ja siis sa oled suuteline kuulma südame häält. Silloin pyhä henki puhuu. Siis räägib püha vaim su vastu. Joo. Ja sen takia Jumala haluaa, että me ihan aamusta saakka jo täytymme hengellä. Ja sellepärast Jumal soovib, et me juba hommikust alates täituksime vaimuga. Ja tämän takia Jeesus myöskin kehotti meitä rukoilemaan päivittäin, että tulkoon sinun valtakuntasi. Ja sellepärast Jeesus õhutas meid ka iga päev palvetama, sinu riik tulgu. Että Jumalan tahto tapahtuisi myös maan päällä niin kuin se tapahtuu aina taivaassa. Ja et Jumala tahe saaks toimuda alati nii, just nagu ta toimub taevastes. Jeesus käski meitä rukoilemaan, että valtakunnan lait ympäröis meitä ja hallitsis meitä maan päällä. Jeesus käskis meid paluda nii, et Jumala riigi seadused ümbritseks ja valitseks meid siin maa peal. Jos me emme rukoile, Kui me ei palveta, niin synnin ja kuoleman laki hallitsee meitä lihan kautta edelleen. siis ikka veel edasi valitseb meid patu ja surmakäsk. Mutta jos me rukoilemme Aga kui me ja palvetame taivasten valtakunta ympäröi meidät, ja taevariik on meid ümbritsemas, niin Raamattu sanoo, että elämän hengen laki hallitsee meitä. siis on piiblis öeldud, et elu vaimu käsk valitseb meie üle. Se on vapauden laki. Se on vabaduse Se on käsk. rakkauden laki. Se on armastuse käsk. Eli tämä ilmapiiri vaikuttaa siihen, että mikä laki hallitsee. See atmosfäär on siis mõjutab seda, milline seadus valitseb. Joo. Tietenkin myöskin Viron laki hallitsee. No loomulikult ka Eesti seadus valitseb. Se on otettava huomioon. Seda tuleb ka tähele panna. Silloin kun ajelee autolla, niin otettava huomioon, että Viron laki hallitsee. Ja kui autoga sõidad, peab meeles pidama, et Eesti seadus ka
valitsema. On muuten merkillistä, kun minä ajan ja mä oon suomalainen täällä Virossa. Ja nagu tähelepanuväärne on, kui ma soomlasena Eestis sõidan. Niin virolaiset kaikki ajaa ohitte koko Siis ajan. eestlased kõik sõidavad minust mööda kogu aeg. Joo, ne katsoo, että suomalainen. Vaatad, soomlane. Joo, mä yritän ajaa nopeusrajoitusten mukaan. Et mina püüan täpselt seadust täita ja kiiruse tasandil sõita. Ei halua saada sakkoja. Ma ei taha trahvi saada. Kyllä. Eli nyt täällä psalmi 19, täällä on mielenkiintoinen kohta. Ja 19. Taaveti laulus on yksi huvitav koht. Tosi huvittava. Joo, mielenkiintoista. Just niin. Joo. Õpib eesti keelt. Sä voit kääntää ihan suoraan. Psalmi 19 ja 14. 14. salmist Taaveti laul 19. Varjele palvelijasi julkeilta. Kaitse oma teenijaid, ma ei teagi täpselt, Julkeilta ihmisiltä. kuidas see eesti keeles on. Julke voisi olla tommonen mis sorti inimese julge on tässä suomekeelisesti? Ylpeästi pattude eest hoiamme kõlanud eesti keeles. Kuidas? Ylpeästi pattude eest hoiamme. Okei, hyvä. Varjele palvelijasi ylpeiltä ja syntisiltä. Ja ylpeytte pattude eest kaitsevat. Älä anna heidän minua hallita. Ära lase neil minule valitseda. Niin minä pysyn nuhteettomana. Siis ma olen laitmatu. Ja olen paljosta synnistä puhdas. Ja olen puhast paljudest pattudest. Eli jos minun ympärilläni ei ole sellainen paha ilmapiiri, Kui mind ei ümbritse selline kuri atmosfäär, niin silloin minä pystyn ajattelemaan oikein siis ma olen suuteline õieti mõtlema. ja minä pystyn tekemään asioita oikein. Olen suuteline ka asju õieti tegema. Mutta jos minun ympärilläni on ylpeitä, synnissä eläviä ihmisiä, Aga kui mind ümbritsevad need uhked ja patus elavad inimesed, niin ne voi helposti ottaa hallintavallan minusta siis nad väga lihtsalt võivad nagu meelevalla võtta minu üle. ja seura tekee kaltaisekseen. Seura tekee Ja kaltaisekseen. et sa muutud selle sarnaseks, kellega sa sõbrustad. Ja sen takia on niin tärkeää, että kun täällä sanottiin, että Herra varjele minua. Ja sellepärast on nii oluline, et kui paluti siin 19. salmis, et issand hoia mind. Joo, jos meidän ympärillämme on pyhä ilmapiiri, Kui meid ümbritseb see püha atmosfäär, niin silloin me ajattelemme ja toimimme oikein. siis me ka mõtleme ja tegutseme õigesti. Ajatelkaa, silloin kun tulee herätyksen henki laskeutuu, Ja mõelgem nüüd, kui tuleb alla langeb ärkamise vaim. Jumalan hengen vaikutus on voimakas silloin paikkakunnan ja seurakunnan yllä. Siis Jumala vaimu väen mõju on väga suur koguduse üle. Niin ihmiset käyttäytyy ihan eri tavalla silloin. Siis inimesed käituvad täiesti teistmoodi. Uskomattomat ihmiset itkee syntejänsä. Uskomatud hakkavad oma pattude pärast nutma. Ja seurakunnassa uskovat rakastaa toisiaan ja ne on niinku yhtä. Ja koguduses inimesed armastavad üksteist ja nad on just nagu üks ihu. Tätä me odotetaan, eikä vaan? Seda me ootame, kas see Tätä me odotamme ja se tulee vielä. Ja se tuleb. Joo. Saa huutaa hallelujaa, jos innostuu. Halleluja hüüda, kui sa oled Mutta innostunut. ei ole pakko. Aga ei ole kohustus. Joo. Halleluja. Mennään eteenpäin. Mutta sielun vihollinen pyrkii pääsemään lähelle meitä. Püüab meile ligi tulla. Voit lukea, että on 1 Pietari 5. Ja alanduge siis Jumala vägeva käe alla, et tema teid ülendaks õigel ajal ja heitke kõik mure tema peale, sest tema peab poolt teie eest. Olge kained, valvake, teie süüdistaja kurat käib ringi nagu möörgav lõvi, otsides keda neelata, tema vastu seiske kindlalt usus, teades, et neid samu kannatusi on pandud kogema kogu kristlaskond maailmas. Eli vihollinen kiertää ympäri ja yrittää nielaista. Vaenlane käib ümber ja püüab meid alla neelata. Eli jos se pääsee nielaisemaan, niin se silloin ottaa hallintavallan. Ja kui ta õnnestub see alla neelamine, siis ta võtab meile valla ka. Ja sen takia on äärettömän tärkeää, että me säilytämme semmoisen rukouksen hengen. Ja sellepärast on ääretult oluline, et me hoiame ennast kogu aeg palvevaimus. Jos sinä pidät ajatuksesi Jeesuksessa ja pysyt rukouksessa,
kui sa hoiad oma mõtteid Jeesusel ja olet nagu palvemõtetes. Niin sinulla on ikään kuin Jumalan koko sota-asu sinun ylläsi koko aika suojaamassa sinua. Siis on just nagu kogu Jumalik täielik sõjavarustus sind peal kaitsmas. Joo. Ja sen takia, kun sinä pysyt rukouksessa, Seepärast, kui sa pysid palves, niin silloin vihollinen joutuu pakenemaan. siis vaenlane peab tugenema. Täällä Efesolaiskirje 4.27. Efesuse kirja 4. peatüki 27. salmis. Otetaan tuolta. Vihastukaa, mutta älkää syntiä tehkö. Vihastuge, aga ärge tehke pattu. Älkää antako auringon laskea vihanne yli. Ärge laske päeva looja minna üle oma viha. Älkääkä antako perkeleelle sijaa. Ärge andke ka vaenlasele maa. Tämä sija-sana kreikan kielellä on topos. Se maa andmine kreeka keeles on topos. Se tarkoittaa vaikutusalaa. Se tähendab mõjupiirkonda. Eli älkää päästäkö vihollista lähelle. Ärge laske siis vaenlast enda lähedale. Eli jos vihollinen pääsee lähelle, niin se alkaa hallitsemaan ilmapiiriä meidän ympärillä. Ja kui vaenlane lähedale pääseb, siis ta hakkab valitsema ka seda atmosfääri. Ja silloin se ottaa hyvin helposti, pääsee syöttämään meille omia ajatuksia. Ja siis tal õnnestub väga kergelt meille oma mõtteid syöttää. Tästä erinomainen esimerkki on 1. Mooseksen kirja luku 3. Väga eriline näide on esimese Moosese 3. peatükk. Täällä on Adam ja Eeva paratiisissa. Adam ja Eeva on siellä paratiisis. Ja Jumala oli varoittanut Adamia, että saatte syödä ihan vapaasti kaikista paratiisin puista. Ja Jumal oli hoiattanut ka Adamit, että te võite vabalt süüa kõigist paradiisi Mutta puudest. hyvä ja pahan tiedon puusta älä syö. Aga hea ja kurja tundmise puust ära söö. Koska sinä päivänä, jona sinä siitä syöt, pitää sinun kuolemalla kuolema. Sellel päeval, kun sa seda sööd, siis pead sa surma surema. Eli Jumala varoitti tiedosta. Jumal hoiatas sellest teadmiste eest. Ja nyt sitten täällä kerrotaan, että luvussa 3, että käärme oli kavalin kaikista kedon Ja eläimistä. 3. peatükis öeldakse, että madu oli kavalam kõigist loomadest. Ja käärme sanoi Eevalle, että onko Jumala todellakin sanonut, älkää syökö kaikista paratiisista. Madu ütles Eevale, kas Jumal on tõesti öelnud, ärge sööge ühestki puust paradiisis. Mun vaimoni Teija näki kerran unen elämänpuusta ja hyvä ja pahan tiedon puusta. Mu abikaasa Teija näki kord unenägu sellest hea ja kurja tundmise puust. Teija voi korjata, jos mä muistan sen väärin. Kui ma seda valesti nüüd mäletan, siis Teija võib parandada. Mutta mulle jäi mieleen se, mitä Teija kertoi siitä. Aga meelde jäi se, mitä Teija rääkis sellest. Että se hyvä ja pahan tiedon puu oli paljon kauniimpi katsella kuin elämänpuu. Et se hea ja kurja tundmise puu oli palju ilusama välimusega kui Se oli elupuu. erittäin houkuttelevan ja kauniin näköinen. Se oli väga meelitava ja ilusa välimusega. Sitten Teija kertoi, että elämänpuun hedelmässä oli ikään kuin, jokaisessa hedelmässä oli ikään kuin semmoinen ristinmerkki. Ja ta ütles, et elupuu igas viljas oli nagu ristimärk. Ja nyt kun me katsotaan, että siellä tiedonpuun oksilla oli käärme. Ja kui me vaatame, et hea kurja tundmise puul oli siis madu oksta peal. Ja juutalaiset rabbit kertoo, että paratiisin keskellä oli tiedonpuu ja elämänpuu. Ja juudi rabid ütlevad, et paradiisi keskel olid siis need mõlemad. Ja se löytyy myös toinen luku ja 9, että nämä puut olivat keskellä paratiisia. Teise peatükki 9. salm ütleb, et need puud olid paradiisi keskel. Ja ne on vierekkäin. Nad olid kõrvuti. Ja nyt Eeva katsoo sitä hyvä ja pahan tiedon puuta. Ja Eva vaatab seda hea kurja tundmise puud. Ja täällä sanotaan näin, että ja vaimo näki, että siitä puusta oli hyvä syödä. Ja siinä öeldakse, että nainen näki, että sellest puust on hea syyä. Se oli ihana katsella. Se oli imeellinen naha. Ja suloinen puu antamaan ymmärrystä. Ja armas puu, mis andis Ja võistu. hän otti sen hedelmästä ja söi. Ta võttis seal vilja ja sõi. Ja antoi myös miehelleen se, joka oli hänen kanssa, ja hänkin söi. Ja andis ka oma mehele, kes oli temaga ja se temagi sõi. Eli siinä puussa oli houkutteleva ilmapiiri ympärillä. Selle puu ümber oli siis selline peibutav atmosfäär.
Ja sen tähden, ystävät, me eletään ihan samanlaista aikaa tällä hetkellä. Ja sellepärast, sõbrad, me elame just sarnases ajas praegu. Oletteko huomannut, kuinka ihmiset ovat tiedossa kiinni tällä Kas te hetkellä? olette märganud, kuidas inimesed on teadmistes praegu väga kinni? Kaikkein taitavimmat tyypit, mitä mä olen nähnyt, niin on sellaisia, yksi rullaluistelija ja selas kännykkää samaan aikaan. Kõige osavamad sellid, keda olen näinud, et rulluiskudel sõitja samal ajal ta kogu aeg seda oma nutitelefoni siin scrollis. Joo. Eli se on jo aikamoinen taito. Se on väga eriline oskus. Bless you. Joo. Kyllä. Eli ihmiset rakastavat tietoa. Inimesed armastavat teadmisi. Joo. Mutta tieto ei, ystävät, meille kaikki tieto, mitä me saamme, ei ole meille hyödyllistä. Ja sõbrad, kõik see teadmine, mida me saame, ei ole meille vajalik ega Ja sen takia on tärkeää, että me syömme elämänpuusta. Ja sellepärast on väga tähtis, et me sööme sealt elupuust. Elämänpuusta saa myöskin tietoa. Elupuust saab ka teadmisi. Mutta sen Jumalan henki opettaa meille. Aga seda õpetab meile Jumala vaim. Raamattu sanoo, että rakkaus rakentaa. Piiblis on öeldud, et armastus ehitab. Mutta tieto paisuttaa. Aga tunnetus teeb suurelliseks. Ja sen takia, ystävät, on niin kuin tärkeä asia. Mä haluan niin kuin oikein varoittaa meitä kaikkia tällä hetkellä, että... Ja sellepärast on väga oluline, sõbrad, et ma tahan teid kõiki hoiatada meitä, kõiki. Että tiedon puun ympärillä on edelleenkin paha ilmapiiri. Et selle teadmiste puu ymber on ikka veel se kuri Ja mä olen oppinut sillä tavalla, että kun mä luen esimerkiksi uutisia, ma olen õppinud seda, et kui ma uudiseid näiteks loen, ei mun tarvi lukea kaikkea. Tuolla oli tappoja, tuolla oli murha ja tuolla oli varkaus, niin en mä tarvi semmoista tietoa. ma ei vaja sellist infot, et see oli tapjas, see oli mõrvad, ma ei vaja sellist infot. Miksi mä lukisin niitä? Miks ma peaks ei lugeda? No, ei se haittaa. Jatketaan. Jatketaan. Joo. Hauska. Hauskaa. Joo. Mutta silloin kun me luemme Jumalan sanaa, Siis kun me loemme Jumalan sanaa, ja Jumalan henki valaisee meille Jumalan sanaa, ja Jumala vaim valgustab meille, niin silloin meille tulee elämän ja Jumalan voiman ilmapiiri meidän ympärillä. siis meid ümbritseb siis elu ja Jumala väe atmosfäär. Se suojaa meitä. Se kaitseb meid. Ja tämä on hyvin tärkeä asia oivaltaa. Joo. Väga oluline asi mõista. Ja Jeesus aikoinaan lähetti opetuslapsiaan edellään ja julistamaan sanaa. Jeesus omal ajal saatis oma jüngrid kuulutama sõna. Aga need 72 pöördusid rõõmuga tagasi ja ütlesid, Issand, ka kurjad vaimud alistuvad meile sinu nime mõjul. Tema ütles neile, ma nägin saatanat kui välku taevast maha langevat, vaata, ma olen andnud teile meelevalla kõndida madude ja skorpionide peal ja vaenlase kogu väe peal ja miski ei tee teile iial kahju. Ometi ärge rõõmustage sellest, et vaimud teile alistuvad, vaid rõõmustage, et teie nimed on taevasse kirja pandud. Tässä on muutama mielenkiintoinen kohta, minkä mä alleviivannut. Siin on alla joonitud mind huvitavad kohad. Kun Jeesus lähetti opetuslapsensa, kui Jeesus läkitas oma jüngreid, hän jakoi heille omaa auktoriteettiaan ja voimaansa. Siis ta jagas neille oma meelevalta ja väkeä. Ja he olivat innoissaan, koska he huomasivat, että riivaajatkin ovat meille alamaiset. Ja nad olid vaimustunut, sest nad märkasid, et kurjad vaimud ka alistuvad. Ja Jeesus sanoi tässä näin, että minä näin saatanan lankeavan taivasta niin kuin salaman. Ja Jeesus ütles, että mä nägin taevasta alla lankevat saatana. Miksi Jeesus sanoo tällä tavalla tässä yhteydessä? Miksi Jeesus just selles kontekstis niimoodi ütles? Sen tähden, että kun opetuslapset lähtivät sillä auktoriteetilla, mikä Jeesus oli heille antanut, sellepärast, et kui jüngrid läksid selle meelevalda, mis Jeesus oli neile andnud, niin ilmapiirissä tapahtui muutos silloin. Siis
selles atmosfääris toimus sellel muutus. Sielun vihollinen menetti hallintovaltaa niillä paikakunnilla, mihin opetuslapset meni uskon kautta. Ja siis hingelaanlane kaotas meelevalla nendes paikades, kuhu jüngrid läkitati. Ajattelepa, jos sinä rukoilet ja kun sinä rukoilet kodissasi paljon. Ja kui sa palvetad ja oma kodus palju palvetad. Ja ylistät Jumalaa siellä. Ja ylistät seal Jumalat. Niin se on Jeesukselle pyhitetty koti silloin. Siis se kodu on Jeesuselle pyhendatud ja pyhitsetud kodu. Joo. Niin sielläkin on sielun vihollisen auktoriteettiasema on silloin menetetty ja Jeesus hallitsee sinun kodissasi. Jeesus valitsee sinun kodus ja hingevaenlase meelevalta on sieltä ära aetud. Ajattelepa tätä asiaa. Jos sinä olet ainoa henkilö, joka on uskossa omassa kodissasi. Kui sa oled oma kodus ainus inimene, kes on usklik. Mutta sä rukoilet paljon. Aga sa palvetad paljon. Ja sä julistat siellä, että tämä on Jeesuksen koti. Ja kuulutad seal. Se on Jeesuksen kodu. Niin siellä on pyhä ilmapiiri silloin. Siellä on siis pyhä atmosfääri. Ja silloin sinun lähiomaisesi on pyhitettyjä myöskin. Siis ka sinun lähisukulaset on ka pyhitsetud seal. Ja heillä on erinomainen mahdollisuus tulla uskoon ja löytää Jeesus siellä. Ja neil on erillinen võimalus siis tulla ka usule seal. Tämä ilmapiiri on äärettömän tärkeä. Se atmosfäär on eriti oluline. Mutta sitten jos uskova katsoo uskomattoman puolisonsa kanssa vaikka jotakin elokuvia, missä on tappamista. Aga kui se usklik abikaasa vaatab uskmatu abikaasaga mingit mõrva või tapmist sisaldavat filmi. Niin sitä kautta voi myöskin paha ilmapiiri päästä kotiin. Ja selle kaudu võib ka siis se kuri atmosfäär koju sisse päästä. Ja voi tulla riitaa, voi tulla monenlaista ongelmaa siihen kotiin. Ja siinä koju voivat tulla mitmesugused probleemid ja tüli. Eli äärettömän tärkeää on varjella sitä ilmapiiriä meidän ympärillä. Ja väga oluline on kaitsta seda atmosfääri meidän ympärillä. Jeesus sanoi näin, että älkää kuitenkaan siitä iloitko, että henget ovat teille alamaiset. Jeesus ütles, et ometigi ärge rõõmustage sellest, et vaimud teille alistuvad. Vaan iloitkaa siitä, että teidän nimenne on ovat kirjoitettuna taivaissa. Vaid rõõmustage, et teie nimed on taevasse kirja pandud. Eli kun nimi on kirjoitettu taivaissa, tarkoittaa sitä, kui sun nimi on taevasse kirjutatud, se tähendab että Jumalan henki asuu sinun sydämessäsi. Et Jumala vaim elab sinu sydämessä. Sinun henkeesi on luotu uusi sisäinen sydämen ihminen. Sinu vaimu on loodud uus sydäme siseminen inimene. Ja tämä on sinun asemasi, uusi asemasi Kristuksessa. Ja se on sinu uus positioon Kristusessa. Jeesus tarkoitti tällä sitä, että koska sinä olet uusi luomus Kristuksessa. Jeesus mõtles sellega seda, että kuna sa oled uus loodu Kristusessa. Niin sielun vihollisella ei ole mitään mahdollisuutta koskea sinun henkeesi. Siis hingevaenlasella ei ole mingit võimalust sinu vaimu puudutada. Ja se on se asian ydin tässä. Ja se on selle asja tuum. Iloitkaa siitä, että teidän nimenne ovat kirjoitettuna taivaissa. Rõõmustage selle pärast, että teidän nimet on taevasse kirjoitettu. Ja nyt jos sinun henkesi on uudesti luotu. Ja kui sinu vaim on nyt uueks loodud. Niin siitä sitten tämä auktoriteetti ja pyhä ilmapiiri voi levitä ja kasvaa. Siis selle läbi saab siis meelevald ja pyhä atmosfäär levitä ja kasvada. Ja nyt sitten kun uskova alkaa myöskin julistamaan ääneen Jeesuksen voittoa omassa elämässään. Ja kui usklik hakkab siis häälega kuulutama Jeesuse võitu oma elu üle. Niin silloin hän on puettu Jumalan koko sotaassa. Siis on ta riietatud Jumala täielikku sõjavarustusta. Mä olen huomannut näiden vuosien aikana, kun mä oon ollut uskossa. Aastate jooksul, kui ma nüüd usus olen olnud, olen tähele pannud. Et sielun vihollinen pyrkii tukkimaan meidän suun. Et hingevaenlane püüab meie suu kinni teepida. Taikka sitten toinen on se, että jos meidän suu ei pysy kiinni. Või teine võimalus, et kui me suu ei ole kinni. Niin me alamme valittamaan. Siis me hakkame hädaldama. Mun elämäni on niin surkeita ja kurjaa. Mulla on niin vilets ja vaevane elu. On niin paljon vaivoja ja ai sattuu joka paikkaan. Jälle igal puol torgib ja valutab. Joo. Niin silloin tulee paha ilmapiiri ympärille. Siis sun ympärillä tuleekin sellainen väga vilets atmosfäär. Koska Efesolaiskirje 6 sanoo meille näin. Kuna Efesuse
Kirja 6. peatükki. Jae 12. 12. salmis on öeldud. Mä otan asiayhteyden täällä jakeen 11. Mä otan ka se kontekstis selle 11. salmi. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Panke peale kogu Jumala täielik sõjavarustus, et vastu seista vaenlasega. Ja huomatkaa, tässä sanotaan näin. Ja manke lähelle nyt öeldakse nii. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, Sest meil pole võitlemist liha ja verega, vaan hallituksia vastaan, vaid meelevaldadega. valtoja vastaan. Valitsuste vastu. Tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtiaita vastaan, Siin pimeduses valitsevate maailma valitsejate vastu. pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Kurjade vaimude vastu, kes on taevalautuses. Joo. Eli tässä on meidän todellinen vihollinen. Siin ongi siis meie tõeline vaenlane. Eli meidän todellinen vihollinen ei ole muut ihmiset, Meie tõelised vaenlased ei ole teised inimesed, vaan ne ihmiset, jotka ovat vihollisen hallintavallan alla. Meidän on nähtävä, että siellä on aina sarvipää takana kaikessa. ja need inimesed, kes on vaenlase meelevalla all, siis meil tuleb näha, et nendel on alati nagu sarvedega pea taga. Mitä hengellisempi olet, mitä hengellisemmäksi kasvat uskovana, Kui mida vaimulikum sa oled ja mida vaimulikumaks usklikuna kasvad, niin näet, että siellä on aina vihollinen takana, siis sa kun saad tulee hyökkäyksiä. siis mõistad ja saad aru alati, kui tulevad rünnakud, et seal on vaenlane selle taga. Ja jos me näemme tämän, Ja kui me seda näeme, niin silloin me ymmärrämme, että me olemme hengellisessä sodan käynnissä koko ajan. siis me saame aru, et me oleme jätkuvalt vaimulikus sõjapidamises. Jos joku tulee ja lyö meitä sanoilla, Kui keegi tuleb ja sõnadega teeb ja me meile vastaamme samalla lailla ja takaisin, kui me samamoodi teile talle tagasi niin me vastame, käytämme samanlaisia aseita kuin vihollinen käyttää. siis kasutame samasuguseid relvi nagu kasutab vaenlane. Mutta lempeä sana taltuttaa kiukun. Aga siis Joo. kuidas ütleb, leebe sõna, siis vaigistab raevu. Joo. Ja silloin jos joku loukkaa meitä, me vastaamme ystävällisesti, Ja kui niin, keegi solvab meid, siis me vastame talle sõbralikult. niin me käytämme hengellisen sodankäynnin aseita. Siis me kasutame neid vaimuliku Joo. sõjapidamise riistu. Ja silloin tulee pyhä ilmapiiri meidän ympärille. Ja siis ümbritseb meid see püha atmosfäär. Ja silloin me olemme siinä auktoriteettiasemassa siihen toiseen ihmiseen nähden. Ja siis me oleme seal meelevalla positsioonist võrreldes teise inimesega. Joo. Jeesus tutki ilmapiiriä aina kaikkialla, mihin hän meni. Jeesus tundis ära selle vaimse atmosfääri mõju, kuhu ta iganes läks. Aga seal olid mõned kirjatundjad istumas, kes mõtlesid oma südames, mida see räägib nõnda, ta teotab Jumalat. Kes muu võib andeks anda kui Jumal üksi. Aga Jeesus tundis kohe oma vaimus ära, et nood nõnda mõtlevad ja iseeneses ja ta ütles neile, miks te seda kõike arutate oma südames. Eli Jeesus pystyi aistimaan siitä ilmapiiristä, mitä ihmiset ajatteli. Jeesus suutis tajuda seda atmosfääri, millest ihmiset mõtlevad. Mutta mä olen huomannut myöskin, että taikurit ja niin sanotut mentalistit pystyy myöskin jossain määrin ohjaamaan ja aistimaan ihmisten ajatuksia. Aga ma olen märganud ka, et mustkunstnikud ja niinimetatud mentalistid ka mingil määral suudavad siis juhtima ka inimeste mõtteid. Eli koska heissä asuu pahoja henkiä. Kuna nendes elavad ka kurjad vaimud. Mutta nyt jos sinä elät rukouksessa, Aga kui sina elad palvevaimus, niin sinä olet suojattu. siis sa oled kaitstud. Sulla on pelastuksen kypärä päässä. Sul on peas päästekiiver Ja vihollinen ei pysty lukemaan silloin sinun ajatuksiasi. ja vaenlane ei saa siis sinu mõtteid lugeda. Onko hyvä juttu? Kas pole hea juttu? On hea. Joo. Kyllä. Ja sen tähden, ystävät, myöskin me pystymme uskovina aistimaan ilmapiiriä. Ja sellepärast sõbrad ka meie usklikena suudame ära tajuda seda atmosfääri. Tätä on myöskin henkien erottamisen armolahja. Seda on ka siis vaimude eristamise armuand. Ihminen tulee herkäksi hengessään aistimaan, minkälainen ilmapiiri hänen ympärillään on. Inimene saab vaimust tundlikuks, milline atmosfäär siin valitseb. Ja silloin, jos ihminen
on oppinut elämään siinä Jumalan läsnäolon ilmapiirissä, ja kui inimene on õppinud elama seal Jumala ligiolu atmosfääris, niin ei hän halua enää mennä semmoiseen ilmapiiriin, joka yrittää varastaa se häneltä pois. ja ta ei tahagi enam minna sinna keskkonda, kus se tahab temalt ära selle varastada. Ja sen takia Raamattu sanoo näin, Ja sellepärast öeldakse Piiblis nii, että älkää olko kaikkien ihmisten ystäviä. ärge olge sõbrad kõikidega. On viisasta valita ystävät tarkasti. Väga tark on see, kui sa vajavad arukalt valitsema sõpra. Jotkut ihmiset on semmosia, mä kutsun niitä valovampyyreiksi. Ja mõned inimesed on sellised, keda ma nimetan valguse vampiiridega. Ja ne yrittää imeä susta elämän. Nad püüavad välja imeda sust elu. Ja ne tekee sen monella eri tavalla. Ja teevad seda väga mitmel eri viisil. Ne tuo oman likasankonsa ja valittaa ja kaataa sen sun päälle. Nad toovad oma solgijämbri, hädaldavad ja kallavad selle sinu peale. Tuo kaikki omat murheensa siinä. Ja tema omad mured on kõik seal. Joskus on hyvä kuunnella toisen murheita, en mä sitä sano. Mõnikord on siiski hea, et me kuulame teiste muresid. Ma ei ütle seda, et on olemassa ihmisiä, jotka ei tee mitään muuta kuin valittaa. Aga on olemassa inimesi selliseid, kes midagi muud ei tee, kui ka ainult hädaldavad. Tällaisia ihmisiä kannattaa varoa. Tuleb ettevaatlik olla ja eemal hoida. Koska he varastaa sen hyvän ilmapiirin, mikä sun ympärilläsi on. Sest nad varastavad ära selle väga hea atmosfääri, mis on sinu ympär. Joo. Sen takia kannattaa valita tarkkaan ystävät, joiden kanssa viettää aikaa. Sellepärast on väga tähtis õieti valida sõprad, kellega koos aega veettaa. Mä otin ensimmäistä Samuelin kirjasta joitakin jakeita sen tähden, että me näkisimme, kuinka suuri voima on voidellussa musiikissa. Et ma võtsin esimese Samueli raamatust sellepärast neid kirjakohti, et me näeksime, kui suur vägi on selles muusika hoidmises. Joo. Edetään sillä tavalla, että luet toi ensimmäinen lause. Ja Samuel võttis õlisarve ja võidis teda vendade keskel ja issanda vaim tuli võimsasti Taaveti peale alates sellest päevast ja edaspidi. Ja Samuel tõusis ning läks Raamasse. Samuel oli profeetta, joka voiteli Daavidin kuninkaaksi. Kes võidis Taavetit Ja kuningaksi. se pyhä voiteluöljy, mikä oli laitettu Daavidin päähän ja hänen yllensä, Ja se pyhä võiteõli, mis oli pandud Taaveti peale ja tema peale. sai aikaan sen, että Jumalan ilmapiiri laskeutui Daavidin päälle ja ympäröi hänet. Ja teki seda, et Jumala püha atmosfäär tuli Taaveti peale ja ümbritses teda. Ja David opetteli elämää siinä pyhässä ilmapiirissä. Ja Taavet õppis elama selles pyhas atmosfääris. Tiedätkö, kuinka sinä voit oppia elämään ja aistimaan pyhän ilmapiirin? Kas sa tead, kuidas sina võid õppida ja elama selles pyhas atmosfääris? Psalmi 37:7 sanoo, hiljenny Herran edessä ja odota häntä. Taaveti laul 37:7 ütleb, jää vaikseks issanda ees ja oota teda. Jos sinä opettelet olemaan hiljaa Herran edessä, Kui sa õpid olema issanda ees vaikselt, sä opit aistimaan, minkälaisia ajatuksia ja tunteita sinun sydämessäsi on. õpid aru saama, mis mõtteid ja tunded su südames Ja on. minkälainen ilmapiiri sinua ympäröi. Ja milline atmosfäär sind ümbritseb. Vuosien aikana minä olen oppinut nauttimaan hiljaisuudesta yksinäisyydestä. Ja aastate jooksul ma olen õppinud nautima seda vaikust ja üksindust. Joo, silloin kun rukoilee. Siis kui ma palvetan. Ja aistimaan sitä ilmapiiriä. Ja tajuma ja seda atmosfääri. Ja myöskin David kertoo psalmeissa monessa, että hän rakasti sitä Jumalan läsnäoloa. Taavet kirjutab ka paljudes psalmides, et ta armastas seda Jumala ligiolu. Oletko saanut kokea Jumalan läsnäoloa seurakunnan keskellä? Kas sa oled saanud kogeda Jumala ligiolu koguduses? Se on mahtavaa. Se on vägev. Se on taivas maan päällä. Se on taivas maa peal. Ja sen takia sä voit kokea sitä myöskin, kun sä rukoilet yksin. Ja sellepärast võid seda kogeda ka siis, kui sa üksi Mutta palvetad. sitten sä voit jatkaa ja lukea tuosta eteenpäin. Aga issanda vaim lahkus Saulist ja üks kuri vaim issandalt kohutas teda. Joo, eli Herran henki poistui kuningas Saulin yltä. Ja issanda vaim lahkus kuningas Sauli pealt. Ja Herran lähettämä paha henki alkoi vaivaamaan häntä. Ja issandat se läkitatud, se kuri vaim hakkas teda vaeva. Eli ensin Saulin ympärille tuli paha henki. Esmalt tuli Sauli ümber siis see
kuri vaim ja toi pahan ilmapiirin. ja se kole atmosfäär. Tiedätkö, että vihollinen voi tuoda väsymyksen ilmapiirin, Tead, et vaenlane võib tuua ka sellise väsimuse, masennuksen ilmapiirin, masenduse, vihollinen voi tuoda vihan ilmapiirin, viha sun üle tuua. vihollinen voi tuoda himon ja houkutuksen ilmapiirin. Ka sellise himu ja meelituu. Ja silloin se alkaa vaikuttamaan ihmisen ajatuksiin ja tunteisiin. Ja se hakkab mõjutama inimese mõtteid ja tunteid. Mä olen saanut kokea sen kerran, Ma olen kord võinud seda kogeda, että yhtäkkiä tuli sellainen suuri väsymys. et järsku tuli üks suur väsimus. Ja mä ajattelin, että mä oon nukkunut ihan hyvin, Ma mõtlesin, ma olen ju tõesti mutta silti mä oon näin väsynyt. üsna hästi maganud, aga ikka veel nii väsinud. Ja sitten mä koin, että Jumalan henki sanoi mulle, Ja siis ma kogesin, et Jumala vaim ütleb että mulle, toi on vihollinen. see on vaenlane. Yrittää tehdä sut väsyneeksi. Ta püüab sind väsinuks Mä teha. aloin vastustamaan perkelettä, niin kuin Raamattu käskee. Ma tegin nii, nagu Piibel õpetab, vaenlasele vastu seisma. Ja se lähti. Ja ta kadus. Ja sen jälkeen ei ollut yhtään väsynyt taas. Ja sen jälkeen ei ollut üldse mingit väsimust. Ystävät, meidän tulee hallita ilmapiiriä meidän ympärillä. Sõbrad, me peame valitsema selle atmosfääri üle, mis meil ümbritseb. Meidän tulee tiedostaa se, että vihollinen tulee pyrkii pääsemään koko aika lähelle. Me tuleb olla teadlik, et vaenlane jätkuvalt püüab tulla meile lähedale. Se tulee meidän lähelle, vaikka me ei edes uskottaisi, että se on olemassakaan. Ta tuleb ka siis meie ligi, kui me ei usuksikin teda, et ta üldse olemas on. Se ei välitä meidän uskosta. Tema ei hooli meie usust. Se on vähän niin kuin yksi suomalainen pastori sanoi tällä tavalla. Se on just nagu üks väike Soome pastor, kun niimoodi ütles. Kyllä niitä sielunvihollisen voimia on, Ja neid hingevaenlase jõude küll on. mutta on kaikki Afrikassa. Need on kõik Afrikas. Ei ne ole kaikki Afrikassa. Ei ole kõik Afrikas. Niitä on Suomessa ja niitä on Virossakin. Onko joku pannut merkille? Neid on Soomes ja Eestiskin, kes on tähele pannud seda. Vastustakaa perkelettä Seiske niitä, vastu että pakenee. ja siis ta põgeneb. Voi lukea eteenpäin. Käskykö vai Herra? Käskigu nüüd meie isand oma sulaseid, kes on su ees, otsida mees, kes oskab kannelt lüüa, et ta siis, kui su peal on Jumala kuri vaim, mängiks oma käega ja sul oleks siis parem olla. Halleluja, siinä voi jatkaa. Tässä me nähdään, että nämä ihmiset ymmärsi siihen aikaan, että kun joku soittaa pyhässä hengessä, Täältä, kun inimesed sel ajal taipasid, kui keegi pühas vaimus mängib, niin paha henki lähtee pois. siis läks kuri vaim minema. Eli musiikillakin on, voidellulla musiikilla on suuri voima. Muusikal on kasu võitmine ja suur vägi. Eli jos sinulla on paha olla joskus kotona, Kui sul kodus on mõnikord halb olla, on masennusta, on vihaa, pyrkii tulemaan tämmöisiä negatiivisia tunteita, masendust, viha ja sellised negatiivsed tunded tahavad peale suruda. niin mä olen opettanut ihmisiä ainakin näin. Ma olen siis inimesi vähemalt niimoodi õpetanud. Laita ylistysmusiikki Pane soimaan helisema üks ülistus. ja ala ylistämään Jumalaa. Ja hakka Jumalat ylistama. Niin ilmapiiri vapautuu. Siis kohe atmosfäär läheb vabaks. Joo. Tai sitten voi puhua kielillä. Või siis räägid keeltest. Tai voi lukea psalmeja ääneen, koska ne on tarkoitettu laulettaviksi. Või lugeda häälega siis neid Taaveti laule, sest need on mõeldud laulmiseks. Sinulle on annettu voimakkaita sota-aseita pahaa oloa vastaan. Sul on antud väärisi sõjariistu selle halva olemise vastu. Onko hyvä juttu? Kas on hea? Joo. Ajattelepa ihmistä, joka ei tunne Jeesusta. Mõtle inimese peale, kes ei tunne Jeesust. Ei hän pysty millään lailla vastustamaan pahaa. Ta ei suuda mingil viisil kurjale vastu seista. Paha saa liikutella häntä ihan miten haluaa. Kuri võib lükata tenna kuhu iganes tahab. Mutta sinä voit vastustaa, Aga sina suudad vastu koska sä seista. tiedät, totuus tekee vapaaksi. Sest sina tead ja tõde teeb vabaks. Silloin Saul sanoi palvelijalle. Ja Saul ütles oma sulastele, vaadake siis mulle üks mees, kes hästi mängib ja tooge mu juurde ja üks noortest meestest kostis ning ütles, vaata, ma olen näinud betlemlase Iisai poega, kes oskab mängida. Ta on vapper kangelane, sõjamees ja osav sõnas. Ta on nägus mees ja issand on temaga. Joo. Eli tässä me nähdään, että oli tunnettua, että Iisailla on poika, joka osaa soittaa. Oli siis teada, että Iisail oli poeg, kes oskas mängida. Ja täällä sanotaan, hän oli kelpo mies, suomenkielinen sana kelpo mies. Et soome keeles on siis nagu kelpo mies, et mis meil on Mutta hebreankielinen sana on gibor.
Ja hebreakeelne sõna on gibor, joka tarkoittaa voimakasta, mis rohkeaa. tähendab jõuline ja julge. Ja siinä on myöskin hajil-sana mahtavaa ja tehokas. Võimas ja tõhus on ka veel need. Eli tämä voitelu oli tehnyt Daavidista voimakkaan ja rohkean. Et võitmine oli teinud Taavetist Joo. siis jõulise ja julge. Ja sen tähden, ystävät, on niin tärkeää, että meilläkin on tällainen jumalallinen ilmapiiri. Daavid nimittäin soitti paljon. Sellepärast sõbrad on nii oluline, et meil on ka see jumalik atmosfäär meie ümber. Hän teki paljon. Taavet nimelt mängis palju. Hän teki paljon psalmeja. Ta tegi palju psalme. Ja sitä kautta hän viihtyi paljon siinä ilmapiirissä, pyhän hengen ilmapiirissä. Ja selle läbi oli ta väga palju siis aega selles pyhas atmosfääris. Oli nimittäin tunnettua, että Herra oli Daavidin kanssa. Oli teada nimelt, että Issand oli Taavettiga. Se tarkoittaa sitä, että kun sinä olet täynnä pyhää henkeä, Se tähendab seda, että kui sa oled täidetud püha vaimuga, niin Herra on sinun kanssasi. siis Issand on sinuga. Eli nyt pyhä henki kreikaksi on parakleetos. Ja kreeka keeles sõna püha vaim on parakleetos. Tarkoittaa vierelle kutsuttu. Se tähendab kõrvale juurde kutsuttu. Asianajaja, puolustaja, joka kulkee sinun vierellä. Sinu asjaaja ja sinu kaitsja, kes on Antaa pyhän ilmapiirin sinun ympärille. ja laseb ka tulla püha atmosfääri sinu ümber. Joo, voit jatkaa ja lukea loppuun saakka. Siis läkitas Saul käskjalad Iisai juurde, et nad ütleksid, saada minu juurde oma poeg Taavet, kes on lamaste juures. Ja Iisai võttis eesli, leiba, nahklähtri, veini ja ühe sikutarre ning läkitas oma poja Taavetiga Saulile. Nii tuli Taavet Sauli juurde ja astus tema teenistusse. Saul armastas teda väga ja Taavet sai tema sõjariistade kandjaks. Ja Saul läkitas Iisaile ütlema, lase Taavet jääda mu teenistusse, sest ta on minu silmis armu leidnud. Ja vielä alin. Ja kui vaim Jumalalt oli Sauli peal, võttis Taavet kandle ja mängis oma käega, siis Saul sai hingata ja temal oli parem olla ning kuri vaim lahkus ta pealt. Eli nyt kun paha henki väistyi hänestä, Nyt kui siis kuri vaim lahkus ta pealt, niin Daavidilla oli alkutekstin mukaan avarampi tila, helpompi hengittää. siis algtekstis on öeldud, et Saulil oli siis Taavetilla. Saulilla oli. Joo, sä sanoit Taavet. Aha, no hyvä. Hyvä, että korjaa. Et Saulil oli siis palju kergem hingata. Mutta mä luulen, että Davidillakin oli helppo Mä hengittää. usun, että Taavetilla oli ka kergem hingata. Hyvä. Ja Molemmilla oli. molemmilla oli. Joo. Eli Jumalan voittelemalla musiikilla, niin kuin me äsken huomattiin, kun tuli ylistys, niin sillä on voimaa. Jumala niinku võitud muusikal, niinku me ennegi märkasime, on siis vägi. Joo, otetaan vielä muutama ajatus tässä. Võtame veel paar mõtet siia veel. Nyt tässä on tilanne Johanneksen evankeliumissa luvussa 20. Johannes evankeeliumi 20. peatükis on lugu. Täällä on tilanne, jossa Jeesus on ristiinnaulittu ja opetuslapset olivat täynnä pelkoa. Siis kun Jeesus on risti löödud ja jüngrid oli hirmu täis. He ajattelivat, että kaikki toivo on mennyttä. Nad arvasid, et nüüd on kõik lootus Mutta kadunud. mitä sitten tapahtuu? Aga mis siis toimus? Voit lukea. Kui nüüd sel samal nädala esimesel päeval oli õhtuaeg ja seal, kuhu jüngrid olid kogunenud, olid uksed lukkus, sest nad kartsid juute, tuli Jeesus ja jäi seisma nende keskel ja ütles neile rahu teile. Kui ta seda oli öelnud, näitas ta neile oma käsi ja külge, siis said jüngrid rõõmsaks Issandat nähes. Loen kaikki lopunasti. Jeesus ütles nüüd neile taas, rahu teile, nõnda nagu Isa on läkitanud minu, nõnda saadan ka mina teid. Kui ta seda oli öelnud, puhus ta nende peale ja ütles neile, võtke vastu püha vaim, kellele ta iganes patud andeks annate, neile on need andeks antud, kellele te patud kinnitate, neile on need kinnitatud. Huomatkaa, kuinka Jeesus vapautti sen pelon ilmapiirin. Kas te mälette tähele, kuidas Jumal vabastas selle hirmu atmosfääri? Hän tuli heidän keskelle ja sanoi, rauha teille. Ta tuli nende keskelle ja ütles, rahu olgu teie. Ja niissä sanoissa oli ilmapiiriä, sitä pelon ilmapiiriä vapauttava voima. Ja nendes sõnades oli siis seda hirmu atmosfääri vabastav vägi.
Ja Jeesus sanoi 2 kertaa, että rauha teille. Ja Jeesus ütles 2 korda rahu teille. Eli on hyvin tärkeää, ystävät, että me puhumme uskon sanoja myöskin itsellemme ja toisillemme. Se on väga tähtis, kallid sõbrad, että me räägime ususõnu iseendale ja ka teistele. Ja sen jälkeen Jeesus puhalsi heidän päälleensä. Ja seejärel Jeesus puhus nende peale. Ja sanoi, ottakaa pyhä henki. Ja ütles, võtke vastu püha vaim. Ja tämä kertoo siitä, että Jeesus puhdisti sen ilmapiirin, joka oli opetuslasten yllä. He olivat pelon sitomia. Ja se on se, että Jeesus puhastas selle atmosfääri, mis oli nende ympäri ja oli hirmu poolt seotud. Joo. Ja sen takia, ystävät, ihan samalla tavalla myöskin sinä voit vapauttaa ilmapiirin ja sinä voit sitoa ilmapiiriin. Ja seda omamoodi ka sõbrad, sinä voit vabastada või siduda seda atmosfääri. Raamattu sanoo, että kaiken minkä te sidotte maan päällä oleva sidottu taivaassa. Ja Biblis on öeldud, kõik mis te maa peal seotte, on ka seotud taevas. Kaiken minkä te päästätte maan päällä oleva päästetty taivaassa. Kõik mitä vabaks päästatte maa peal, on ka taevas vabaks päästatud. Tämä on aikamoinen auktoriteetti, mitä Raamattu Se sanoo. on väga vägev meelevald, mis Piibel ütleb meile. Eli me voimme puhua ilmapiirille ja päästää se ilmapiiri. Me võime rääkida sellele atmosfäärille ja vabastada seda. Mutta me voimme myöskin toimia niin, että jos me emme avaa suutamme, Aga võime ka niimoodi olla, et me ei tee mu suudki lahti. niin se ilmapiiri voi hallita meitä. Siis se atmosfäär hakkab meie üle valitsema. Pelko voi hallita. Ja hirm võib valitseda. Masennus voi hallita. Masendus saab valitseda. Tai ahdistus voi hallita. Või kitsikus hakkab valitsema. Joo. Ajattelepa kuinka monia eri avaimia Jumalan Raamatussa antaa meille. Mõelge, kui palju erinevaid võtmeid Jumal annab meile Piiblis. Monenlaisia avaimia, joiden avulla me voimme hallita ilmapiiriä meidän ympärillä. Nii mitmeid erinevaid võtmeid, mille kaudu me saame valitseda seda atmosfääri. Joo. Otetaan vielä tämä ajatus. Võtame veel selle mõtte. Jeesus ja opetuslapset ovat siellä Genesaretin järvellä. Kui Jeesus oma jüngritega on Genetsareti järvel. Ja voit lukea sen. Ja Jeesus astus nüüd paati ja jüngrid läksid temaga kaasa. Ja vaata, järvel tõusis suur torm, nii et lained katsid paadi. Aga Jeesus magas. Nii ta jüngrid tulid ta juurde ja äratasid ta üles öeldes: Issand, aita, me hukkume. Tema ütles neile: miks te olete nii arad, te nõdrausulised? Ja siis ta tõusis püsti, sõitles tuuli ja järve ning järv jäi täiesti vaikseks. Tässä on kanssa mielenkiintoinen tilanne, jossa selkeästi Jeesus näytti, että hän hallitsee ilmapiiriä. Se on väga selge olukord, kus Jeesus näitab, että tema valitseb selle atmosfääri. Eli Jeesus nukkui ja oli täydellisessä levossa. Jeesus magas ja oli täielikus rahus. Mutta ympärillä oli valtava myrsky. Aga tema ümber oli tohutu torm. Kuinka opetuslapset olisivat selvinneet kunnialla tästä koetuksesta ja kaikkein parhaiten? Kuidas jüngrid oleksid kõige paremini täie auga välja tulnud sellest katsumusest? He eivät selvinneet kunnialla tästä koetuksesta. Nad ei tulnud sellest katsumusesta auga välja. Koska he herättää Jeesuksen ja sanoo, he menevät paniikkiin ja sanoo, että Herra, auta, me hukumme. Kuna nad ärattasid Jeesuse ja olid paanikas, ütlesid: Issand, aita, me hukkume. Jeesus nuhtelee heitä, sanoo, että te vähän uskot, että miksi olette pelkureita. Noomib, miksi te olette niin arad ja nõdrausulised. Kuinka opetuslapset olisivat selvinneet parhaiten tästä tilanteesta? Kuidas jüngrid oleks kõige paremini selle olukorraga välja tulnud? Mä ajattelen niin, että Pietari, joka oli aina äänessä, Mä ütlesin Peetrusele, kes alati oli häälessä. jos hän olisi sanonut näitä, pojat, Oleks kuidagi ütlen: poisid, katsotaan Jeesusta. vaatame Jeesust. Jeesus on ihan rauhallinen. Jeesus on täiesti rahulik. Ei Jeesuksella ole mitään ongelmia tässä tilanteessa. Tal pole mingit probleemi selles olukorras. Tehdään sillä lailla, pojat, että jos vene täyttyy vedellä, niin Teeme poisid nüüd nii, et kui paat annetaan sen täyttyä. saab vett täis, siis las läheb. Ja sitten kun se vene uppoo, niin katsotaan mitä Jeesus sitten tekee. Kui see paat põhja läheb, siis vaatame, mida Jeesus siis teeb. Mutta meni paniikkiin. Aga nad läksid hoopis Ne paanikke. ravisteli Jeesuksen hereille, Herra, me hukutaan. Nad raputasid Jeesuse üles: Issand, me hukkume. Tiedätkö mitä? Tead mitä? Sinullakin voi olla tällä hetkellä ympärillä valtava myrsky. Kas sinu ümber võib praegusel hetkel olla tohutu Voi olla monenlaisia ongelmia työpaikalla, kotona. Nii mitmesugused probleemid nii töökohas kui kodul.
Mutta Jeesus on ihan rauhallinen sinun sydämessä. Aga sinun sydämes on Jeesus täielikus rahus. Meidän kannattaa kiinnittää huomiomme Jeesukseen ja hänen rauhaansa enemmän kuin siihen myrskyyn, joka on ympärillä. Meil tasub oma tähelepanu pöörata rohkem selle Jeesusele meie südames kui sellele tormile, mis meid ümbritseb. Mutta jos meidän huomiomme on olosuhteista, mekin voidaan mennä paniikkiin hyvin helposti. Aga kui me tähelepanu on olukordadel, siis me võime väga lihtsalt ka paanikasse sattuda. Raamattu kertoo meille, että lopun aikana ihmiset jopa menehtyvät odottaessaan ja pelätessään sitä, mikä maanpiiriä kohtaa. Ja Piiblis on öeldud, et lõpuaegadel inimesed lähevad nii-öelda hirmust juba vajuvad kokku, oodates seda, mis on tulemas. Ja monet ajattelee, että mitähän se Putin nyt seuraavaksi tekee. Ja paljud arvavad, no mis se Putin nyt järgmisena teeb. Mutta on paljon parempi katsella Jeesusta kuin Putinia. Aga palju olulisem ja tähtsam on vaadata Jeesusele kui Putinile. Oletteko samaa mieltä? Olette samaa arvamusel. Katsellaan Jeesusta enemmän. Vaatame rohkem Jeesusele. Jeesus on täysin rauhassa koko aika. Jeesus on täielikus rahus. Jeesus on tilanteen tasalla koko aika. Ja ta on olukorraga nii-öelda kursis kogu aeg. Ja jos me katselemme häntä, niin rauhan ilmapiiri ympäröi meitä koko ajan. Ja kui me teda vaatame, siis meid ümbritseb ka rahu atmosfääri. Ja silloin Jeesus sanoo meille, että hyvin menee. Ja siis ta ütleb meile Jeesus, jaa, hästi läheb. Hyvin menee sulla tällä hetkellä. Sul läheb hästi praegu. Joo. Jos sulla on sisäinen rauha, Kui sul on sisemine rahu, sulla on auktoriteetti sanoissa. siis sul sõnades on meelevald. Sanat menettää auktoriteetin, jos me ollaan täynnä levottomuutta ja paniikissa. Ja sõnadel ei ole siis enam meelevalda, kui me oleme täis rahutust ja läheme paanikasse. Joo. Ja sen takia ystävät, noustaan ylös tässä näin. Ja sellepärast sõbrad, nüüd tõuseme ülesse. Ja käymme kohtaamaan Jeesusta. Ja